Ja nyt ovat vuorossa ohjelmamme jyväskyläläiset tähtivieraat, trio Kikan siskot. Tervetuloa. Ja tässä he ovat, trio Kikan siskot, Maaret, Ellervo ja Tuire. Kerroitte ennen ohjelman alkua, että tämä on teidän ensimmäinen televisioesiintymisenne. Jännittääkö? Eikö? Me valehdeltiin. Me ollaan oltu uutisissa. Napakympissä. Ja Ruutu-Sossa. Ja tuttu jutus. Ja ensi viikolla me ollaan meidän tuottajan Ilkka Vainion Iles-diskossa. Ile. Kerroitte myös, että ette halua hyötyä kuuluisan ison siskonne maineesta, vaan että haluatte menestyä omin eväin. Ja nyt vuorossa trio Kikan siskot ja heidän uusin hittinsä Parrua hanuriin.